aurinkoista päivää. Maailma taitaa olla valmis, kun hallituksen budjettiriihi kesti vain yhden päivän. Tosin suorituksen arvoa hiukan himmentää se, että kuuleman mukaan hallituksen avainministerit kokoontuivat jo edellisenä päivänä ratkomaan kaikki riidat ja näin tosiasiassa yhdeltä päivältä näyttämään saanut budjettiriihi olisikin kestänyt 2 päivää. Oppositio tietysti haukkui sen, mutta hallitus on kyllä pontevilla toimillaan myös ulkoistanut opposition, tai sanotaanko pikemminkin niin, että mihin hallitus kaipaa oppositiota, kun sillä löytyy riittävästi vänkääjiä ja veneen keikuttajia omistakin riveistään, nimittäin ex-liikenneministeri Vasemmistoliiton Merja Kyllönen kuvaili Kansanuutisissa hallituksen alkutaivalta sekavaksi ja pääministeri Antti Rinteen toimintaa suorastaan sekoiluksi. Ja Lapin puolustaja keskustan Mikko Kärnä puolestaan ehdotti valtiovarainministerin ja keskustan tuoreen puheenjohtajan elinkeinoministeri Katri Kulmunin iloksi torstaina, että hallitus voisi saman tien ottaa 50 miljardia lisävelkaa ja panna kaikki maan asiat kuntoon, siis radat ja mummot ja papat hoitoon ja mitä niitä ongelmia nyt ikinä löytyykään ja riittääkään. Miinuskorolla vaan velkaa 50 miljardia. Alkaa näyttää vähän össöilyltä opposition urputus jostakin 2 miljardin lisävelanotosta. Tulipa käytyä toimihenkilökeskusjärjestö STTK:n tupaan tuliaisissa. Pikkuisen jäi sellainen maku, että nämä palkansaajakeskusjärjestöjen puheenjohtajat nyt vähän niin kuin katselevat kateellisena liittopomoja, jotka käyvät palkkaneuvotteluja, ja pikkuisen näytti siltä, että mieli tekisi, mutta kun ei pääse osallistumaan. Hyvin ovat osanneet kuitenkin pysytellä sivussa, ainakin paremmin kuin pääministeri. Ei taida seepra päästä raidoistaan. No, Merivoimat tilaa 4 korvettia Raumalta. Hyvä niin. Samassa yhteydessä kerrottiin, että asejärjestelmä näihin aluksiin tilataan Ruotsista Saabilta. Nyt kun pään pantiksi paneminen on muotia, niin panenpa sitten pääni pantiksi, että tämän jälkeen niitä Hornetin seuraajahävittäjiä ei muuten tilata Saabilta. Ei siis Saab Gripeneitä. Näistä laivoista tulikin mieleen, että kun 7 nykyisen sotalaivan tilalle tulee 4, niin voisiko hallitus, joka ainakin osittain empii hävittäjäkoneiden määrää, niin ehdottaa sotilaille samaa kompromissia, mitä laivojen kanssa tehtiin, että hommataan niitä lentokoneita vähemmän, mutta isompia. Menisikö läpi? Hakukoneyhtiö Googlen toimitusjohtaja on parhaillaan Suomessa, mutta kukaan ei oikein tunnu tietävän, että miksi. Ei kai tähän mitään muuta neuvoa voi antaa kuin sen vanhan kunnon vinkin KVG. Kato vaikka Googlesta.